Moro kaikille. Mä ajattelin ruveta tekemään TikTokia eka semmosia vähän lyhyempiä videoita, missä keskustellaan siitä, että rikollisesta maailmasta ja päihdemaailmasta. Ja mä haluan nimenomaan tuoda sieltä sen näkökulman, että niitä ei ihailla, vaan siitä se totuus, mitä se on aiheuttanut, mitä se on sulta vienyt elämässä ja miten pohjalle se voi viedä ja miten paljon nuoruudesta voi mennä hukkaan vankiloissa. Niin tämmöisestä mä oon ajatellut ruveta ja voisin ottaa vieraita siihen, että käytäis tämmöistä keskustelua. Ja sä voit tulla mulle vieraaksi, jos sä oot jättänyt sen maailman taakse ja tuut kertoo omia näkemyksiä, miten sä oot päässyt eroon siitä rikollisesta maailmasta ja päihdekierteestä, niin laita mulle viestiä, keskustellaan siitä ja mä toivon, että nämä videot sitten tavoittaa nuoria, jotka ymmärtää sen, että elämä on niinkö arvokasta ja se menee nopeasti ohi elämä ja sitten vanhempana tajuaa, että on niinku hukannut paljon aikaa elämässä ihan turhiin juttuihin. Sä voit laittaa mulle YVtä, jos kiinnostaa ja sulla on tarinoita sieltä rikollismaailmasta ja koet, että sä haluut niinku sillä valistaa nuoria ja etkä haluu ihailla tai silleen mitään rikollista elämää, niin mä laitan YouTube-kanavan pystyyn tässä lähiaikana, niin sinne voisit tehdä pidempiä videoita. Mitä ootte mieltä tämmöisestä? Laittakaa kommentteihin. Ja myös näitä ihmisiä, ketkä on hyvä ehkä ottaa mukaan siihen, että näkee myös sen puolen, ketkä ei ole vielä päässyt siitä maailmasta pois. Että se on iso prosessi ja siinä on paljon niinku työtä päästä sieltä pois ja totuus on hyvä tuoda esille myös se niinku päihteiden käyttäjän ja se rikollisen, kuka on rikoskierteessä vielä tänäkin päivänä, niin semmoisenkin ihmisen näkökulma. Ja laittakaa viestiä, niin suunnitellaan näitä vähän.